Tervet teille, tervet teille tänne näin. Tervet teille. Tervetpä teille. Mä kuvaan tämmösen aamuvideon. Tämmösen, joo. Eli kello on tällä hetkellä. Ai niin, mä otan taas green shot. Eli kello on tällä hetkellä. Tällä hetkellä, niin oottakaa hetki. Timestampi tästä. Ja taas paikka. Tosta huolehtuu. Tai voi tuomataan täällä. Otetaan tästä nyt sitten. Tänään on siis 26.6.2024, siis 26.6.2024 ja 9.20, kello on nyt tällä hetkellä 9.30, mutta ihan silloin kun aloitettiin kuvaamaan video, niin kello oli 9.28. Näin tässä. Niin tosissaan aamuvideo. Mulla on tässä nyt sitten tietokoneella ja sitten mulla on tässä mulla näitä, mitä näitä on, näitä kylkisiivoja, johon mä oon pulattanut päälle juustoa ja sitten mulla on tässä smooth jam, mihin mä laitan marjasekoitusta jossain. Oliko se niin, että mustaherukkaa ja mansikoita. Ja tässä mulla on pissuvettä, johon mä oon puristanut hiukan limen mehua sekaan. Ja tänään on tosissaan keskiviikko. Ei mut et sellaista, että tämmönen ja taas härppää tästä. Ai että kun on hyvä. Toi
smoothie. Ja näin, sääkin on aika hyvä tällä hetkellä. Voikin näyttää teille tällä hetkellä, että tuollainen sää tuolla on. Sää on aika hieno tuollainen, että tuolla ulkona noin. Ja tuolla näette, niin tuollainen on säätila. Eli lämpötila on 21,5 astetta. Siis 21,5 eli 21,5 siis 21,5, eikö se tullu selväksi, ja 52% sitten on toi kosteus, ja meillä sisällä on 27,9, siis 27,9, siis 27,9 ja 38% kosteus. Tämmönen sää siellä meillä täällä tänään on. Mutta tota näin, että tämmösen pienen kuulumisvideon minä kuvasin. Tai no kuvasin tietenkin jo, mutta siis kuvaamassa tällä hetkellä, kun katsoo tätä videota. Tai siis tällä hetkellä, kun katsoo tätä videota, niin mä olen sitten sen kuvannut jo sit siinä vaiheessa, kun se on julkaistu, mutta täällä tullut katsoa tätä videota, niin tässä videossa minä kuvaan. Mutta sanotaan, että tällä, kun katsoo tätä videota, niin silloin tämä on jo kuvattu, eli toisin sanoen kuvasin tällaisen videon. Ja näin. Tämmöistä kuulumisvideota tässä vähän. Mutta ei kai siinä. On lupa, että tulee vähän tänään vai huomenna, mutta tänään tai huomenna tulee uusi puutarhajakso, se on vähän edistystä tapahtunut, niin kasvussa niin näytetään teillekin siitä pätkää. Mutta en sano tarkalleen, että tuleeko tänään vai huomenna. Tänään tuleeko tänään vai huomenna. Mutta ihan tässä lähipäivinä kuvaa. Ja tästä 26. siis 26. kesäkuuta, niin siitä laskettuna eteenpäin. Mutta nähdään taas ja näin kohtaan. Oh, okay.